Moi! Mä oon Tiia Lintula, 44-vuotias vihreiden kaupunginvaltuutettu täältä Järvenpäästä, Kyrölästä, jossa mä asun mun 10-vuotiaan poikani ja koiran kanssa. Mä oon myös Keski-Uudenmaan hyvinvointialueen aluevaltuutettu sekä kirkkovaltuutettu. Mä työskentelen yläkoulun erityisopettajana täällä Järvenpäässä Kinnarin koulussa ja mä rakastan mun duunia. Tässä samalla mä suoritan loppuun mun teologian maisteriopintoja ja haaveilen pappeudesta. Jos kaikki menee putkeen, niin mä valmistun vielä tänä vuonna. Mun työuraan mahtuu monenlaista. Mä oon esimerkiksi täällä Järvenpäässä pyörittänyt legendaarista Uno-baaria 2 ystäväni kanssa vuosina 2012-2016. Sitten mä oon työskennellyt ja myöhemmin päädyin yrittäjäksikin paikalliseen mainostoimistoon, jonka voimin me tehtiin tiivistä yhteistyötä lähialueen yrittäjien ja kuntien kanssa. Ne hommat mä jätin pari vuotta sitten. Ihmisenä mä oon tällainen luontainen vastuunkantaja. Oon utelias, empaattinen, luova ja ratkaisuhakuinen. Tarvittaessa tiukkakin neuvottelija ja avaan rohkeasti suuni tilanteessa kuin tilanteessa. Mä haluan olla totta ja hyödyksi. Yhdenvertaisuus on keskeinen periaatteeni. Harrastan partiota ja johdan nyt 4. vuotta seikkailijaryhmäämme. Liikun ja retkeilen luonnossa, yritän pysyä mukana maailman menossa ja hakeudun karaokeen sekä kulttuuririantoihin säännöllisesti. Joskus mulla on vielä oma ihana pieni pesä Inarissa. Mä oon ollut pienestä pitäen kiinnostunut maailmasta ja ihmisistä. Oon mukana politiikassa, koska demokratia edellyttää aktiivisia kansalaisia. Kun lapsemme, luontomme ja taloutemme voivat hyvin, olemme oikealla tiellä.